Moi! Hello! Tehtiin just podcast-jakso, mistä me juteltiin. Voi kuule, me näyttiin juttuja kaikesta maan ja taivaan välillä, jopa kuusta. Että vahva suositus. Jaksohan tulee tässä lähiaikoina parin viikon sisään, veikkaamatta tällä viikolla jo. Niin se tulee YouTubeen ja Spotifyhin ja SoundCloudiin ja sieltä kannattaa käydä katsomassa. Ehdottomasti. Moikka! Moi!